Hyvää päivää kaikille katsojille. Ja tää on siis special video. Ja kiitos kaikille tilaajille tosi paljon. Meillä on nyt 60 tilaajaa. Niin, eiköhän aloiteta tämän videon tekeminen. Ja nyt mä lasken tosta alas. No niin. Mä voitin tää. Mennään seuraavaan videoon. Nyt me tehdään lunta sataa video. Paljain käsin otetaan lunta. Lunta sataa! Lunta sataa! Jeho! Lunta sataa! Jee! Tulipa kylmät kädet. On tosi kylmät. Mennään seuraavaan videon pariin. Ja viimeinen. Mä kiipeen tonne ylös ja yppään alas. Ja sitten kaikki tehtävät on tehty. Joo, lisää special videoita. Jos te vaan painoisitte sitä tilausnappulaa ja laittaisitte peukkuun ja vielä kello päälle. Mulla on asia, jos te painatte tilaa ja peukkuu päälle, niin me tehdään teille takas. Me tilataan teidän kanavat. Jos teillä on nyt kanavia, mutta niin, joo. Muistakaa tilata kanava ja painoa peukkuu ja niin. Se oli tässä. Moikka! Mä tulen kauan.